Dolen jättää Mattilalle. Pieni heittoharhautus ja siitä Niko Mattila ajaa hienosti korille ja löytää Lehtorannan, joka puolestaan löytää Nikkarisen, mutta täältä pallo karkaa ja näin 2-1 hyökkäys. Upea päätös siinä. Stacey Davis syöttää ja Tyler Flack viimeistelee. Kuitenkin tuon viivan päällä. Holland ei lähde heittoon. Daniel Doleksen siellä lähtee ja upottaa keskimatkan kakkosen. Ja jälleen ottelu on taas. Mattila lähtee aivan korille. Syöttää kuitenkin ulos Davisille, joka siitä heittää 2 pistettä hienosti koriin. Holland, Davis, Hopkins ei lähde heittämään. Niko Mattila sen sijaan lähtee ja upottaa 3 pistettä. Siitä Nokian tässä vaiheessa 5 pisteen karkumatkalle. Davis, Black. Hyvin puolestunut Koprat, mutta Nikkarinen täysin vapaana kaarella ja laittaa 3 sieltä tyylikkäästi sisään ja jää Koprille. Peliaika on nyt enää tuo 10-9 sekuntia, mutta siellä Antoni Karhilta menetys ja täällä Frack donkkaa 2 pistettä